Niinpä kun tänä päivänä äitien päivässä ollaan ja eilen oli ilmoitus siitä, että puhutaan Raamatun äideistä, niin me voimme nostaa sieltä muutamia äitejä ihan esikuvaksi siitä, miten suuri merkitys äidillä on. Niin kuin tässä alussa kuultiin, äidin merkitys on lapselle oikeastaan äärettömän suuri. Ja äidin rakkaus on se, jota ilman lapsi jotenkin ontuu henkisesti. Ja jos äidin rakkaus on kohdallaan, niin se auttaa valtavan paljon lasta sitten elämään. Se ei koske meitä isiä, vaan tämä Raamatun sana, kun sanotaan, että opeta poikanen tiensä suuntaan, niin hän ei siitä vanhanakaan poikkea. Meidän sukupolveamme vaivaa sellainen ongelma, että äidin laulun, sanotaan kehtolaulun sijasta, me on pantu koneet laulamaan. Eikä se ole ollenkaan sama asia. Sanotaan, että lapsi ennen kuin ymmärtää mitään sanoja, niin hän joka tapauksessa hän äidin laulun tunnistaa. Ja se luo turvallisuutta lapselle ja sitä yhteyttä. Ja tämän päivän maailmassa joudutaan monta kertaa sitten olosuhteiden pakosta siihen, että äiti ei pysty pitämään tällaista läheistä suhdetta lapsiinsa. Työelämä vie äitiä ja lapsen läheisimmät ovat monta kertaa sen pitkän päivän aikana siellä päiväkodissa ja sitten koulussa ja toverit. Ja se on valitettavasti sellainen ikävä tilanne, että kun sitten lapset tulevat tuohon murrosikään, niin toverit on joskus tärkeämpiä kuin omat vanhemmat, isä ja äiti. Turhaan ei Raamattu opeta meitä ja sano, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, että menestyisit ja kauan eläisit maan päällä. Se on sellainen asia, josta tänä päivänä oikeastaan yhteiskunnassa, kun me katsotaan, niin maksetaan kallista hintaa, että äideillä ei ole ollut aikaa aina lapsilleen. Minä olen ollut kiitollinen siitä, että kun Raililta on kysytty, että mikä sinun armoituksesi on, kun seurakuntia olemme palvelleet, yhdessä työtä tehneet, mikä sinun armoituksesi on mitä niin kuin sinä koet omaksi tehtäväksesi, niin Raili on sanonut, että hänen tehtävänsä, päätehtävä on se, että hän haluaa pitää minua työkuntoisena. Te ymmärrätte, että se imartelee minua valtavan paljon. Mutta siinä samalla myöskin Raili on hoitanut meidän 4 lastamme kotona. Niitä ei ole päiväkotiin lähetetty. Ja vaikka se jossakin määrin ehkä siinä kireimmässä tilanteessa se näkyi taloudessa, mutta meidän pojat ovat kovasti kiitollisia siitä, että ovat saaneet tulla koulusta esimerkiksi kotiin silloin ihan alaluukilla. Äiti oli kotona. Ja oli turvallista. Minä muistan omasta lapsuudestani sen. Ja minun äitini oli kotona, eikä ne siihen aikaan varsinkaan maalla, niin eihän äidit mihinkään työhön lähteneetkään. Äiti hoiti navetan ja sitä kotielämää ja siinä mielessä lapsilla oli tällainen turva. Se oli ihan luonnostaan näin. Ja kun me Raamatun äitejä ajattelemme, niin sieltä oikeastaan nousee esille sellainen näkökohta, että sillä äidin omalla asenteella, Jumala-suhteella, sillä on merkitystä myöskin sen lapsen tulevaisuuteen ja siihen, mihin sitten tämä koko suku lähtee ajautumaan. Minulla on sellainen sukulaisperhe ollut, he ovat vanhempia, minua olleet nuo vanhemmat, äidin sukua olivat. Siellä iso mummo oli tällainen hurskas äiti. Ja häntä järkytti, kun yksi hänen tyttäristään meni naimisiin ateistin kanssa. Tämä mummo ei hän sillä tavalla ollut uskovainen, niin kuin me helluntai-uskovat olemme, mutta hän kunnioitti Jumalaa ja oli tuollainen
vanhan ajan kirkollinen uskovainen. Ja hän monta kertaa tätä tyttöään oli sitten varoittanut, mutta tyttö sanoi näin, että me olemme onnellisia, me emme tarvitse Jumalaa tähän onneemme. He rakensivat talon ja antoivat sille nimeksi Onnela, ja siellä minun kotipuolessani tänäkin päivänä vielä maantieltä lähtee pistotie, ja siinä lukee Onnelan tie. Mutta jos se nimi annettaisiin sen perusteella, mikä se todellisuus oli, niin sen talon nimi ei olisi Onnela, eikä sen tie olisi tien nimi Onnelan tie. He olivat todella onnellisia, vaikka eivät uskoneet Jumalaan, tuo pariskunta. Heille syntyi lapsia, minä en muista tarkkaan 5 vai 6, ja siinä vaiheessa, kun viimeinen lapsista oli tullut perheeseen, isä sairastui syöpään. Kuoli jonkin verran 40 päällä olevana. Ja sitten kävi näin, että siinä no kaksoset, mitkä olivat nuorimmat lapset, toinen kuoli pian sen jälkeen. Sitten minä olin kansakoulussa vielä siinä vaiheessa. Yksi noista lapsista oli siellä samassa koulussa, 8-vuotias toivopoika. Hän siinä kurvaili maantiellä polkupyörällä eräänä iltana ja kuorma-auto ajoi hänen ylitseen ja hän kuoli. Ja se oli järkyttävä isku tuolle äidille. Seuraavana keväänä hän ei jaksanut enää elää, vaan päätti itse omat päivänsä. Ja nuo perheen lapset jäivät sitten orvoiksi. Vanhimmat olivat siinä vaiheessa vähän alle 20-vuotiaita. Ja sitten tuo perheen vanhin tyttö meni naimisiin ja 22-vuotiaana hänellä oli 2 lasta. Hän söi unilääkkeet ja ei jaksanut elää. Sitten myöhemmin yksi noista pojista löytyy Kajaanissa Ämmäkosken voimalaitoksen sihdistä. Joku oli joko tyrkännyt hänet sinne tai sitten hän oli itse horjahtanut. Ja siitä kuli jonkun aikaa, niin vanhin poika 43 vuoden ikäisenä kuoli syöpään. Ja minä kysyin nyt, kun olin 2000-luvun alussa Kajaanissa, kysyin, että mitä sille nuorimmalle pojalle kuuluu. Niin sieltä minä kysyin, hän oli aika läheinen siinä, niin hän sanoi, että 5 vuotta aikaisemmin hän oli hirttänyt itsensä. Sen perheen onni oli tässä, kun se rakennettiin ilman Jumalaa. Ja sitten hän kertoo vielä, että tämän vanhimman tyttären toinen tyttö meni naimisiin sellaisen väkivaltaisen miehen kanssa, joka tappoi hänet. Minusta ei voi olla sattumaa, että silloin kun oikein provokatorisesti julistetaan, että me emme tarvitse Jumalaa, me rakennamme onnemme ilman häntä, käy näin onnettomasti ja surkeasti. Siitä huolimatta me emme ole toistemme tuomareita, enkä minä sitä varten tätä kerro. Mutta Raamatussa meille kerrotaan sellaisista äideistä, jotka Jumala-suhteensa olivat valinneet ja joiden kohdalla sitten tämä kehitys sukupolvesta toiseen jatkui kuitenkin niin, että heidän kohdallaan Jumalan suunnitelma toteutui. Yksi näistä on Jerikon tämä Rahab, joka otti ne vakoilijat luokseen. Meille kerrotaan, että hänen menneisyytensä oli tällainen onneton ja epäonnistunut, voidaan sanoa. Mutta Rahab teki oikean valinnan. Kun nämä Israelin vakoilijat tulivat sinne, niin hän piilotti heidät niin, ettei Jerikon kuningas saanut heitä. Hän teki valinnan ja hän sanoi, että minä tiedän, että Jumala antaa teille tämän maan. Ja hän halusi sitoutua siihen Jumalan kansan tulevaisuuteen. Ja niinpä sitten Raamatun mukaan
hänen poikansa Boas oli erittäin kunniallinen mies. Me emme ole ihan varmoja siitä, oliko tämä Boas suoraan alenevassa polvessa. Jotkut on sitä mieltä, että ei, mutta Raamattu esittää sen kyllä ihan näin, että hän oli tämän Rahabin poika. Ja kun sitten aikanaan Noomi ja Elimelek, Betlehemiläinen perhe, asui siellä Moabin maassa, semmoisen kansan parissa, mistä Jumala oli sanonut, kun ne olivat kansana syyllistyneet tällaiseen Israelin vastaiseen rintamaan, niin Jumala sanoi, että kymmenennessä polvessakaan ei saa ottaa moabilaista Jumalan seurakuntaa. Se olisi muuten tänä päivänä aika kova paikka, jos joku tulisi tännekin Harrin luokse ja sanoisi, että minä halusin kasteelle mennä liittyä seurakuntaan, niin Harri katsoisi, että se nyt ei tässä vaiheessa käy, että palataan tähän asiaan tuolla jossakin 200-300 vuoden päästä. Mutta te muistatte Ruutin, tuon nuoren naisen, joka oli leskeksi jäänyt jo miehestään, kun Noomi oli lähdössä kotimaahan, niin hän yritti esittää, että kun sinä olet tämän Moabin kulttuurin ihminen, palaat takaisin tähän omiesi pariin, ethän sinä voi lähteä sinne muukalaisena Israelissa asumaan, niin muistatte mitä tämä Ruut sanoi. Hän sanoi näin, että sinun kansasi on minun kansani, sinun jumalasi on minun jumalani. Siellä missä sinä elät, siellä minä haluan elää, ja missä sinä kuolet, siellä minäkin haluan kuulla, sinne tulla haudatuksi. Eihän Noomilla ollut sydäntä irrottautua tällaisesta uskollisuudesta, niin he tulivat yhdessä Israelin maahan. Ja ei ole ollenkaan sattuma eikä ihme, että sitten tämän Ruutin lapsen lapsen lapsi oli Daavid, josta tuli Israelin kaikkein loistavin kuningas. Se oli tällainen perintö, jonka äiti tai esiäiti voidaan sanoa, oli omalla valinnallaan tehnyt. Ja näin Jumala tahtoo siunata lapsia sillä, että me teemme oikeita valintoja sitten aikuisina, isinä ja äiteinä. Minun sisareni on naimisissa Tukholmassa uskovan perheen pojan kanssa. Ja minua oikein rohkaisi, kun tuo lankomieheni sanoi, että heillä kotona oli sellainen tilanne, kun kokouksesta joskus tultiin, ja jokaisessa seurakunnassa on semmoisia puutteita, on vähän näkymättömämpiä, sitten on näkyviäkin. Niin lapset rupesivat ruokapöydässä sitten niitä ruotimaan siinä. Isä sanoi, että meillä ei puhuta pahaa Jumalan seurakunnasta. Ja ne lapset ovat olleet sitten aikuisikään tultuansa, ne ovat olleet aktiivisesti Jumalan työtä edistämässä, vastuuta kantamassa. Ja minä uskon, että siinä mielessä äideillä ja isillä on äärettömän suuri merkitys sille tielle ja tulevaisuudelle, mille he ohjaavat lapsiaan omilla valinnoillaan ja asenteillaan. Ja kuitenkin haluan sellaisenkin seikan tuoda esille, että helposti ihminen, joka ei ole lapsuudessaan saanut tavallaan sitä oikeaa tien päätä. Ja on siellä tullut sitten virheitä tehdyksi, niin saattaa kokea tällaisen aiheen äärellä tällaista huonoutta ja alamittaisuutta ja heikkoutta. Ja ajattelee, että ei minusta voi tulla, ei minun lapsistani voi ehkä tulla sitten kuitenkaan mitään erikoisia. Mutta muistutan vain mieleen Batsevan. En sen yksityiskohtaisemmin käy hänen elämäänsä katselemaan, mutta virheitä oli siellä menneisyydessä. Mutta kun Jumala antoi anteeksi ja Jumala antoi suunnitelmansa toteutua, niin Salomo oli tuosta perheestä, eikä ainoastaan Salomo, vaan myöskin sitten se Naatan, jonka kautta nimenomaan meidän vapahtajamme suku kulki. Ja minä olen joskus oikein ihmetellyt sitä, kuinka Jumala on viisaudessaan järjestänyt näin, että kun meidän vapahtajamme esi, tai sukupuu esitetään siellä
Raamatussa, niin siellä on Jerikon Rahab, siellä on tämä Ruut Moabilainen, siellä on Batseba, ne on ainoat naiset, jotka siellä mainitaan. Ja sitten siellä kerrotaan miehistä, mutta joka tapauksessa, niin kuin Jeesus sanoi, että koska hän on tullut ihmiseksi niin kuin mekin, hän ei häpeä kutsua meitä, sanotaan veljiksensä, koska tuossa kreikankielisessä tekstissä, niin siellä oikeastaan puhutaan myöskin naisista veljinä. Joku on sanonutkin, että uuden luomuksen sukupuoli on mies. En tiedä, onko se sitten näin, mutta kun siellä kirjoitetaan miehet, veljet, niin ihan vapaasti voi myöskin sisaret omistaa ne Raamatun kohdat itselleen. Ja minä olen sitä ihaillut tässä Jumalan viisaudessa ja Jumalan suunnitelmassa, että vaikka Jeesus on meistä ihmisistä, jotka ihmisen elämän täällä ovat eläneet, hän on sillä tavalla poikkeuksellinen, sanotaan, että hän on syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut, niin hän ei häpeä ihmisyyttään sitä, että hän on kerran ollut maan ihminen, vaan kun Johannes näkee hänet taivaassa, niin hän on ihmisen muotoinen. Hänellä on kädet, hänellä on kasvot. Hän olisi voinut ottaa jonkun muunkin muodon sitten, kun hän on siellä täydellisyyden maassa. Hän oli sentään vaan reilut 30 vuotta täällä ihmisenä täällä maan päällä. Mutta koska hän oli tullut meitä ihmisiä varten, niin hän oli sitoutunut tähän ihmisyyteen. Hän haluaa olla meidän veljemme, vaikka hän onkin sitten se meidän pelastajamme ja lunastajamme ja auttajamme. Ja tuossa yöllä ajattelin sitä, että kun me olemme ihmisinä, me olemme tehneet virheitä. Me olemme tehneet suoraan sanoen syntiä, vaikka se on semmoinen sana, jota tämä maailma ei mielellään haluaisi sanakirjassa edes pitää. Vai haluaisivat kokonaan pyyhkiä sen käsitteen pois. Mutta vaikka minäkin olen 4-vuotiaana pikkupoikana seurannut tavallaan isäni ja äitini uskoa. He eivät olleet uskossa silloin, kun minun muistoni heräävät tässä elämässä. Minä 4-vuotiaana tein oman uskon ratkaisuni, kun äitini oli tullut uskoon ensin ja sitten isäni, joka oli alkoholin kahleissa hyvinkin voimakkaasti, kun Jumala hänet vapautti siitä. Ja minulle tuli tämmöinen ajatus, että minä haluan sellaista Jeesusta palvella ja seurata, joka näin hyviä tekoja tekee. Ja vaikka minä en ymmärtänyt oikeastaan sitä, miten vaarallinen tämä ihmisen elämä on, miten petollinen on omakin sydän, niin kuin Raamattu sanoo, että ihmisen sydän on petollinen ylitse kaiken. En ymmärtänyt sitä, mutta minä tein sen lapsen omaisella luottamuksella sen ratkaisun ja Jumala otti sen todesta. Ja täytyy sanoa, että nyt yli 60 vuotta myöhemmin minä olen äärettömän kiitollinen siitä, että Jumala tällä tavalla johdatti minua. Minä olen tavannut matkan varrella monia ihmisiä, joiden alku ei ole ollut tällainen. Kotona ei uskottu Jumalaan, ei edes annettu lähteä pyhäkouluun. Ja sieltä on itse pitänyt sitten Jumalan armon avulla Pyhän Hengen vetämänä sitten tulla. Minulla ei ole ollut sitä sellaista. Mutta huolimatta siitä, että minä olen koko elämäni saanut kulkea tosiaan tätä taivastietä, niin mielelläni kun minä sanoisin, että minä en ole syntiä tehnyt. Minä valehtelisin. Minä tiedän, että minun pelastukseni ei riipu siitä, että minä olen yli 60 vuotta taivastietä kulkenut, vaan minun pelastukseni riippuu siitä, että minun vapahtajani Jeesus kutsui minua, rakasti minua jo ennen maailman perustamista. Ennen kuin olin edes tähän maailmaan tullut, siellä sanotaan psalmissa 139, että minun päiväni olivat määrätyt ja kirjoitetut kaikki sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Tällainen hieno, miten minä sanoisin, toimintasuunnitelma ja talousarvio Jumalalla on meidän jokaisen ihmisen elämästä. Ja jos se saa toteutua,
niin se merkitsee meille autuutta tässä ajassa ja tulevassa. Ja kun minä tuossa yöllä ajattelin sitä pelastuksen todellisuutta, niin minä käsitin näin, että Jeesus joutui hankkimaan elämänsä aikana sen lunastusvaluutan, jonka hän sitten kuolemassaan testamenttasi meille. Me joskus unohdamme sen Jeesuksen elämän merkityksen. Me olemme vuosien varrella alkanut ymmärtää sitä Jeesuksen synnittömän elämän arvoa, kun tosiaan ymmärtää, miten sielun vihollisen ja pahan vallassa tämä maailma on. Jos minun pitäisi vielä tästä eteenpäin, sanotaan toiset 60 vuotta tai enemmänkin elää tässä maailmassa, niin se tuntuisi aika pahalta jo. Minä ymmärrän, että se on hienoa, että meidät kutsutaan sitten, kun Jumala aika tulee, kutsutaan taivaan kotiin ja tosiaan ei tarvitse kamppailla. Mutta jos meitä sielunvihollinen oikein erikoisesti haluaa langettaa, haluaa estää meitä pääsemästä siihen kalliiseen lunastukseen ja ihmeelliseen päämäärään, jonka Jeesus on meille antanut, kuinka paljon enemmän häntä, joka oli tullut tähän maailmaan. Ei riittänyt se, että piti Herodes mobilisoida heti likvidoimaan Jeesus täältä maan päältä, vaan sanotaan, että häntä kiusattiin ihan samalla tavalla kuin meitäkin. Se, että Raamattu käyttää tällaista sanontaa siellä hebrealaiskirjeessä, että ilman syntiä, se ei tarkoita sitä, että Jeesuksella ei olisi ollut mahdollisuutta langeta syntiä. Muutenhan se olisi ollut vain pelkkää näytelmää. Minä uskon, että Jeesuksella oli ihan sama mahdollisuus, vaikka hän oli synnitön, niin hänellä oli ihan sama mahdollisuus langeta syntiin. Ja silloin hänestä olisi tullut kelvoton edustamaan meitä tässä lunastusasiassa. Ja sen lisäksi Jeesuksella oli vielä tällaisia erikoiskiusauksia. Minua ei nimittäin koskaan sielunvihollinen ole kiusannut, vaikka monta kiusausta olen kohdannut. Osan olen niistä Jumalan armon avulla voittanut, mutta ei aina. Niin ei koskaan ole kiusattu semmoisella asialla, että kun nälkä on ollut, niin teepä noista kivistä leipiä. En tiedä, onko kellään teillä ollut tämmöisiä kiusauksia, kun ei pysty tekemään. Raili on hyvä leivän leipoja, mutta hänkin tarvitsee jauhoja ja leivänjuurta sen tekemiseen. Mutta Jeesukselle esitettiin tämmöinen kiusaus. Jeesus vietiin sinne temppeliharjalle ja sanottiin, heittäydy tästä alas. Ja sitten vielä vedottiin vanhaan kirjoitukseen, että hän antaa enkeleilleen käskyn sinua niin, että he kantavat sinua käsillänsä, ettei jalkaasi kiveen loukkaisi. Mutta kysymys oli siitä näissä molemmissa kiusauksissa, vielä osittain siinä kolmannessakin, kun käskettiin kumartua paholaisen eteen niin, että sitten hän saisi tämän maailman herruuden. Oli kysymys siitä, että jos hän olisi johonkin näistä suostunut, niin hän ei olisi voinut enää edustaa meitä tässä syntikysymyksen ratkaisussa. Jos hän olisi tehnyt kivistä leipiä, hän ei olisi ihmisenä siihen pystynyt, ei edes meidän Herramme. Koska Raamatussa sanotaan, että yksi on välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen, Kristus Jeesus. Jeesus oli tyhjentänyt itsensä, niin kuin Filippiläiskirjeen toisessa luvussa sanotaan. Hän oli luopunut jumaluudestaan, hän oli edelleen kyllä Jumalan poika, mutta hän ei käyttänyt jumalallisia valtuuksia eläessään täällä meidän kaltaisenamme ihmisenä. Ja nyt jos hän olisi ruvennut tekemään niitä leipiä niistä kivistä, hän olisi kieltänyt ihmisyytensä ja silloin olisi ollut mennyttä se mahdollisuus, että hän olisi meidän puolestamme ihmisenä taistellut vihollista vastaan ja voittanut. Ihan samalla tavalla, jos hän olisi sieltä temppeliharjalta hypännyt. Kaksi mahdollisuutta olisi ollut. Hän olisi joko kuollut ja se kuolema ei ollut se, mikä oli Jumalan suunnitelma, mikä oli käsikirjoitus.
Ja jos hän olisi ottanut apuun jumalalliset valtuutensa, hän olisi jälleen tullut kelvottomaksi ihmisenä taistelemaan ja voittamaan. Nämä olivat erittäin ovelia, sanoisin suorastaan pirullisia kiusauksia, joilla vihollinen koitti Jeesusta langettaa. Ja huomaatte siinäkin, kun sitten vihollinen kolmannessa kiusauksessa, hän sanoi, että jos olet niin, että kumarra minua, niin saat kaiken tämän, näytti kaiken maailman loiston, niin Jeesus otti ihmisen paikan ja sanoi, että on kirjoitettu, Herraa sinun Jumalaasi pitää sinun kumartamaan ja häntä ainoata palvelemaan. Hän pitäytyi siinä ihmisyydessään ja ihmisenä hän kohtasi sieluvihollisen. Ja tuossa yöllä kun minä mietin, niin minä oikeastaan jotenkin aavistin, minä en ymmärrä pohjaan asti sitä, mutta minä jotenkin aavistin sen, että Jeesus oli kaikissa niissä asioissa, joissa me olemme langenneet. Hän oli selvinnyt voittajana. Hän oli koonnut sen lunastusvaluutan, joka riitti jokaisen meidän lunastukseksemme. Kun hän Golgatan keskimmäisellä ristillä antoi henkensä viattomana meidän edestämme, hän vaihtoi osia meidän kanssamme. Ja hän on todella kaikkein merkittävin ihminen, mikä on elänyt tässä maailmassa. Ja kun hän sitten nousi kuolleista, hänen ihmisyytensä hän päättyi tässä lihassa sillä tavalla, että kun hän oli suorittanut sen lunastuksen, hän tunsi, että se on täytetty. Taivas oli ikään kuin yhteyden katkaissut yhdessä vaiheessa, ja kun hän koki, että nyt taivas jälleen kytkee linjan, hän huusi, se on täytetty. Ja sitten hän sanoi, Isä, sinun käsiksi minä annan henkeni. Me emme pysty semmoista tahdonvoimaista ponnistusta suorittamaan, että vaikka kuin me päättäisimme, että nytpä minä lähden tästä elämästä. Me voimme ainoastaan ottaa hengen, riistää hengen itseltämme tai toiselta, ja molemmat on kiellettyjä. Mutta Jeesus poistui sillä tavalla tästä elämästä. Hän tajusi, että hän ei tarvitse enää sekuntiakaan olla täällä. Hän on suorittanut sen tehtävän, mitä varten hän oli tähän maailmaan tullut. Ja hänen tämä ihmisyytensä päättyi siihen kuolemaan täällä maan päällä. Ja niinpä kun hän sitten kolmantena päivänä nousi kuolleista, niin siellä Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa viidennessä jakeessa, että hänet julistettiin Jumalan pojaksi voimassa. Se sana on vähän sellainen hämärä, mutta minä olen tulkinut se itselleni näin, että hän siinä vaiheessa, kun hän nousi kuolleista, hänen jumaluutensa julistettiin todelliseksi. Hän oli palannut takaisin siihen olotilaan, missä hän oli ollut ennen tähän maailmaan tulemistaan. Ja niin päivät enää nämä tällaiset ajan rajoitukset häntä rasita. Muistan kerran, kun Israelista tulin kotiin, niin eräs vastauskoon tullut nuori veli kysyi minulta, että näinkö minä Jeesuksen siellä Jerusalemissa. Minä sanoin, että olisin erittäin pettynyt, jos olisin nähnyt hänet Jerusalemin basaarikujalla. Minusta on paljon hienompaa, että hän istuu Isän oikealla puolella taivaissa. Kunniaan korotettuna, kaikkeuden Herrana ja valtiana, ja rukoilee minun kurjan puolesta niin, että se usko, joka minun sydämessäni on syttynyt, ei tyhjää raukeaisi. Minä ylistän Jeesusta. Ja minä rakastan ja kunnioitan niitä ihmisiä, jotka tähän Jumalan pelastussuunnitelmaan oman panoksensa ovat antaneet. Uskollisesti ovat lähteneet toteuttamaan Jumalan tahtoa, kun ovat sen kutsumuksen saaneet. Ja siellä on monta äitiä. Siellä on monta äitiä. Ja tänä päivänä minä haluan oikein kaikkia äitejä tässä mielessä siunata ja rukoilla teidän puolestanne, että voitte olla johtamassa jälkikasvua. Myöskin isoäiteinä niitä, jotka ovat sitten teidän vaikutuspiirissänne. Se on muuten jännä asia, miten mummolla on suuri merkitys.
niin kuin täällä kuulimme. Lapselle mummo on äärettömän tärkeä. Meilläkin on 12 lastenlasta Railin kanssa ja kyllä täytyy sanoa, että joskus nämä ukkina, vaikka minä tiedän, että pojat varsinkin, kyllä ne ukistakin tykkää, mutta kyllä siellä mummolla on vielä semmoinen erikoinen sija siellä lastenlasten sydämessä. Eli ei suotta Jumala ole luonut meitä sillä tavalla, että meitä on kahta lajia meitä ihmisiä. Me täydennämme toinen toisiamme ja Jumala tahtoo, että me voimme olla sitä tekemässä sillä tavalla, että meidän kauttamme Jumalan rakkaus virtaisi eteenpäin ja että me voisimme olla kertomassa näille lapsillemme ja lasten lapsillemme näitä asioita. Siellä sanotaan Raamatussa, että Jumala tahtoo, että me emme näitä asioita lapsiltamme salaa, vaan että me kerromme ne. Ja sillä on muuten erittäin suuri merkitys. Muistan, kun Kimmo, joka eilen oli tuolla mukana kokouksessa, niin hän oli Ruotsissa esikoulussa. Ja meillä kotona aina oli puhuttu suomea, koska me tiesimme sen, että kun pojat menevät kouluun, niin Ruotsi ottaa ylivallan ilman muuta. Ja niinpä halusimme, että se suomi säilyy, koska meillä oli tarkoitus, että tulemme Suomeen takaisin, niin kuin sitten tulimmekin ja kaikki pojatkin ovat täällä. Siinä sitten, kun Kimmo meni esikouluun, niin hän ei puhunut ruotsia ja sinne sitten oli tällainen opettajaksi kouluttautumaton nuori tyttö, sitten tämmöiseksi, niin kuin Kimmo sanoi, että apuopettajaksi oli pestattu. Ja eräänä päivänä Kimmo tuli sitten kotiin siinä ja hän sanoi, että me käytiin sen apuopettajan kanssa tänään kirjastossa. Ja kun minä näin, huomasin, että eihän se tiennyt ollenkaan se apuopettaja, että miten ihminen on tullut tähän maailmaan. Niin minähän otin ja minä kerroin sen hänelle. Siellä ilmeisesti oli katseltu tämmöisiä evoluutiokirjoja, joita jo lapsille luetaan siellä koulussa, niin poika oli selittänyt, miten se Jumala loi ihmisen ja miten maailma on tullut ja niin edespäin. On erittäin tärkeää, että me vanhempina me välitämme sen tiedon, jonka Jumala on antanut sanansa kautta. Välitämme sen lapsillemme ja lastemme lapsille. Ja tällä tavalla voimme täyttää tämän arvokkaan tehtävän, minkä vanhempina ja isovanhempina Jumala on meille antanut. Jumala siunatko jokaista paikalla olevaa äitiä, jokaista isää, jokaista lasta. Minun äitini elää vielä, niin minäkin vaikka olen jo ukki tässä, niin minä olen kuitenkin lapsi vielä, äitini lapsi. Nuori veljeni on syntynyt 24 vuotta minun jälkeeni. Ja me emme ole koskaan asuneet yhtä aikaa kotona. Minun vanhin poikani oli syntynyt ennen kuin tämä veljeni syntyi ja sitten minun sisareni sai pojan 3 päivää sen jälkeen, kun tämä pikkuveli oli syntynyt. Niin hän oli sitten kerran ihmetellyt äidille, ei ollut vielä koulussakaan, niin nämä tällaiset sukulaisuussuhteet eivät oikein olleet hänelle vielä selvinneet, niin hän kysyi äidiltä, että kun minä olen veli ja minä olen serkku ja minä olen setä ja minä olen eno, olenko minä jonkun ukki? Mutta olipa tosiaan tämä sukulaisuusnimike mikä tahansa. Tärkeintä on se, että me rakastamme Jeesusta ja välitämme sitä rakkautta niille, joiden kanssa me tätä elämää elämme. Olivat he sitten sukulaisia tai eivät. Rukoillaanko lopuksi? Herra, me kiitämme sinua, sinun ihmeellisestä armostasi. Me emme ymmärrä sinun rakkautesi suuruutta.
Silloin kun me vielä olimme syntisiä, silloin sinä kuolit meidän puolestamme. Sinä valmistit meille pelastuksen. Ja kiitos siitä, että sinä Pyhän Henkesi kautta sinä avasit meidän ymmärryksemme niin, että me käsitimme tämän evankeliumin, kun sitä meille tarjottiin. Kiitämme siitäkin, että se eräänä päivänä tuli meidän eteemme ja elämäämme. Herra, kiitos siitä, että sinä olet ottanut omaksesi meidät ja sinä tahdot viedä meitä tällä tiellä, jonka päämäärä on taivas sinun luonasi. Se ihmeellinen päämäärä, josta silmä ei ole nähnyt, eikä korva kuullut, eikä edes meidän mielikuvitukseemme noussut. Sen sinä olet valmistanut meille, jotka sinun ilmestymistäsi rakastamme. Me siunaamme tässä toinen toisen. Me pyydämme sitä voimaa ja armoa, että voisimme elää todeksi ja täydesti tämän evankeliumin ja korkean kutsumuksemme tässä maailman ajassa. Ja välittää sinun rakkauttasi ja hyvyyttäsi ja uskollisuuttasi ja niille ihmisille, joiden parissa me täällä elämme. Kiitos siitä, että siunaat tätä seurakuntaa, siunaat Harria ja vastuunkantajia ja kaikkia seurakunnan jäseniä, niin että he saavat oikein iloita siitä, että saavat olla valomajakkana juuri tällä paikkakunnalla, tässä kaupungin osassa. Herra, kiitos siitä, että sinä olet antanut meille suuren ja ihmeellisen tehtävän olla maan valona ja maan suolana. Ja kiitos siitä, että sinä tahdot olla se valo, joka loistat meidän sydämiimme niin, että se sitten heijastuu meistä eteenpäinkin. Ylistetty ja kiitetty ja kunnioitettu, ole sinä suuri voimallinen Jumala, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.